Oho, ja mua väsyttää vähän nyt. Mennäänpäs uimaan. Nyt kun on ihan hirveä jano. Toivottavasti monasteri ei saa mua kiinni. Tosta meidän pitää olla ihan hiljaa, ettei mun mutsi herää. Noniin, nyt ihan hiljaa. Ai. Noniin, nyt juona vähän. Oli hyvä. Joo kyllä. Voi ei nyt syty vähän häntä vuo. Voi ei, no niin nyt mun mutsikin syttyy mulle herää. Ja nyt meidän talokin meni rikki. No. Mä menen varmaan tänne piiloon tänne meidän vintille jo. Tähän on hyvä piilopaikka, mä oon täällä. Oho, ja. Ehkä mä haluan lähteä täältä, mä oon väsyttävää. Rikotaan päästä toi seinä. Joo. Ja mennään. Ja ehkä mä oon väsyttävää. Mä menen varmaan. Suljetaan ovi meidän perässä tietenkin. Ai mä en ruokapöytää kohan ennen valmistaa. Ei näköjään. No joo täällä mä menen vessaan. Itse asiassa, eikö mä menen tänne kylpymiseen piiloon, mulla on pisaa.